Erittäin loistavaa päivää kaikille. Eletään maaliskuun viimeistä viikkoa ja tällä kertaa ollaan pilkkipäivä vietossa täällä Hossan kansallispuistossa. Ja pilkki-ilmaksi meille suottiin tämmönen oikein leuto 5 asteen lämpötila ja kevyt etelätuuli. Ja tässä vaiheessa päivää ollaan jo aamupäivä pilkitty, niin lähdetäänpä kahtomaan, miten aamupäivä lähti pilkkimisen osalta käyntiin. No niin, ensimmäinen kala kiinni. Katoa. 150. Tasuuriin tuli 3 metrin veestä. Se ihan hyvästi otti. Hyvästi otti. Tuommoinen sininen eepetasuuri värikoukulla ja otetaan se sinne ja tuommoinen 150 ahve. Heti vereistys ja sitä ennen taju pois. Katsotaan, onko siellä lissa. Mielellään vähän isompi. Tässäkin pari minuuttia kerkisin jo istua tässä reijällä ennen kuin näkyy luotaimessa tuo kala. Ei näy muita. Tää tehdään tuohon viereen reikkeen. Kokeillaan vielä. Ajattelin, että onko se liian matala kuin 3 metriä vettä. Tehdään vielä joku reikä, josta mennään tuohon pikkusen syvemmälle. Tuossa heti syvennä, tuosta tuli 10 metriä tuosta keskemmältä, niin siinä oli 6 metriä vettä, niin aika äkkiä nousua tähän. Niin. Uskon, että kun kallaa löydettä, niin se kyllä ottaa. Ainakin nuo pienemmät kalat. Laitanpa reijän tekoon seuraavaksi. Katsotaan, löydetäänkö isompaa parvea sitten tuosta lähettyviltä. No niin, sulla on uusi. Nyt on parempi. Katoa. Melkein 300. Tein tuossa 4 reikkä. Jätin tuon pilikin siksi aika tuohon pyytämään. Niin tulin takaisin näin, että pilikin alan kalaa. Ja ei muuta kuin heti otti. Samman tasuuren tuohon siniseen eeppeen. Komia, semmonen kaksi puokkia aika lähellä. Tein tuohon ihan 10 metrin päähän noita reikkiä vähän ympäriinsä. Niin kokeilen tästä vähän aikaa sinne. Kalat on tuossa lähettyvillä, mutta ei ihan kuitenkaan tässä alla. Niin. Ihan hyvä syöntihän tänne olevan, kun tasuurin kuitenkin ottaa. Niin. Ei tarvii noita morrivehkeitä ruveta suunnittelemaan ainakaan tässä vaiheessa. Kato, semmonen satainen, vähän reilu. 130 rammaa voisin, jos pitäisi veikata, niin sanoa. Kala tullo ottihan se, katsotaan minkä kokoinen. Ihan hyvältä tuntuu. Katsotaanpa, katsohan komia ahva, ei saakeli puoli killoa, että heilahtaa. Taas otti tähän siniseen eeppeen. Komia ahve, ei saakeli. Semmonen puoli kiloa mennään rikki, että heilahtaa. Tästä 4 metrin veestä. Komia ahve, voi että. Katsotaanpa onko lisää, niin laitetaan pilikkimään. Hyvää syöntö, kun kalaa vaan löytyy. Että pitää antaa reikkiä tähän ahnesti. Niin. Eikä siinä, niin jatketaan tuohon pilikkimistä. Päivä tosiaan aloitettiin sitä 7 metrin syvyydestä suurin piirtein. Tässä on tämmönen isompi, noin 200 metriä leveä alue. Ja sitten siitä pikkuhiljaa lähdettiin menemään tuohon matalempaan, kun ei alkanut mitään kuulumaan. Niin tässä 3-4 metrin veeltä on sitten löytynyt nuo kalat tähän mennessä. Niin 50 kallaa on saatu. Ja ihan hyviä ahvenia. Niin siitä saasta, reilusta saasta rammasta tuonne, mitähän tuo olisi, yli 0,5 kiloa, että heilahtaa. Niin. Tässä oletettu, että kalaa voisi olla, niin tehdään tähän matalan ja syvään reunan noita reikkiä nytten. Ja
katsottaa, että löytyykö se kala siitä. Ei ole tosiaan tullut kuin muutama kala aina maksimissaan reijältään, niin kala ei ole kovin aktiivinen liikkumaan. Niin pitää katella tuo kalaa, niin onneksi on noita akkuja, niin aletaan tekemään noita reikkejä pikkuhiljaa. Ja sen kello alkaa olla jo, katsotaanpa se paljon se on, niin 11 justiinsa, niin puolen päivän syöntihän tässä kohta alkaa. Ja ollaan tosiaan pitkään tuonne iltapäivään, niin katsotaan, että löydetäänkö me kallaa minkä verran ja minkä kokoista. Mä oon kyllä nyt alkanut niin kuin ihan hyvästi, että hyvä kokoista tuo ahve ollut. Niin toivotaan, että se jatkuu samaan malliin. Niin. Mutta suurelta se heilutellaan ja turhaanpa sitä vaihtaa, kun on noin hyvin toiminut. Niin. Jatketaanpa tälle. 4 metriä vettä ja kalaa pohjassa. Katsotaanpa heti lähtöä noussu. Katsotaanpa. Ottaako? Nousso. Toki tökkä ei tarttunut. Onko se kiinni? Oo. Päivän pieni ahve. Onpa tumma. Tämä ei ole kyllä kuin 50 grammaa. Otetaan ylös, niin ei vie muita kaloja mennessä, jos siellä sattuu lähistöllä olemaan. 1 kiluskaari poikki, niin tullaan sieltä sitten veneen. Hyvä, katsotaanpa olisiko siellä kavereita. Tässä näkyy tämä 4-3 metriä vesi oleva semmonen paras syvyys ainakin tähän mennessä, mistä näitä kaloja on löytynyt. Katsotaanpa löytyykö lisää. Mutta hyvä on kyllä syönti, että ne kyllä tuommoinen pienempikin ottaa hanakasta suuriin. Eikö järvellä näy muuta, tässä on meitä muutama kaveri, niin porukalla pilikittää. Tähän mennessä on jo parikymmentä reikkää tehty. Muutamasta on tullut kallaa, niin vaatii semmoista aktiivista ehtimistä. Nyt on taas kalaa kiinni. Katohan, taas tuli komiaa. Semmonen parisataan. Äkkinen kyllä tuolta pohjasta noussa. Nyt ei mennyt varmaan 10 sekuntia, kun puutin pilikin. Niin. Taas tuohon samaan tasuuriin. Ja semmonen 170 grammaa karkkasti. Ei muuta kuin tajuu pois ja kiduskansi poikki. Niin. Ei muuta kuin uutta toivomusta kehi, että tulisi pikkusen isompi. Tuossa vieläkin harmittaa tuo ison kalan menestyssä vähän aika sitten. Niin. Oliko se iso ahve vai siika vai hauki? Kyllä se niinku tarttui niinku ahven. Mutta olisiko se niin hyvä tuuri, että olisi kyllä on ahve ollut kiinni. Että koon puolesta se olisi voinut olla sitten hauki kuitenkin. Joo, tuossa varmaan pari tuntia ongittiin tuossa matalassa. 3-4 metriä vielä. Nyt tultiin tähän pikkuisen syvemmälle ja heti tullaan kalat pohjasta. Nyt hirveätä kyyttiä. Tässä on useampi kala. 6 metrin vesi on tässä. Tässä on useampi kala. Katsotaanpa ottaa. Nyt on kiinni. Kato, komia ahve. Parisataan, niin tässä on hirveästi kalaa tuossa alla. Niin yritetäänpä nopeasti ottaa pilikki pois ja samalla eepen tasurille. Noin. Siinäkö tuli varmaan puolikymmentä kallaa oli tuossa pilikin alla, niin hirveätä kyytti tuossa noussut. Nyt on taas. Semmonen 150 tuli tällä kertaa. Vielä on kalla. Mahdollisimman äkkiä sahan pois ja muuta kuin uutta vaan. Niin karkova parvi alta. Hyvin kyllä otti tuon tasuuri. Noin. Oikee uistin vettä. Taas nousu seuraava. Nyt on iso ahve.
Pysy kiinni. Nyt on iso. Oi saakeli, mikä ahven. Kahtokkahan. Nyt on komi. Semmonen 400 ramman, että heilahtee. Vielä on kallaa lisää alla. Kokkellahan vielä. Siinä on ainakin 203 vielä alla. On komia. Komia kölli. Katsotaanpa. Nyt on syöntiaika. Nyt on taas iso. Nyt on hyvä ahven. Pysy kiinni. Kato, saakeli samanlainen. Ei hyvän aika pois. Puoli killoa. Äkkiä koukku irti. Ei muuta kuin äkkiä tajuu pois. Ja vereistys. Niin. Nyt meni jo pilikkiin sekaan. Noi äkki, siellä on vielä 2-3 hyvää kallaa tuolla pohjassa. Ja huippusyönti kyllä, nyt kalat nousee mahdotonta vauhtia tuohon pilikki. Mut on taas, ei ole niin iso kuin äsken. On tämäkin ihan hyvä, 150. Noi äkki pilikki vettä. Nyt on taas hyvä kala. Semmonen 250 ramman. Vielä on kalla luottamen mukka alla. Vaan näihin pari näkyy tuolla pohjassa. Hyvin noussut tuohon pilikkoon. Taas lähtö on noussut. Nyt tullut iso kaata. Ei pysynyt perään. Hyvä oli tärppi. Taas. Ei ole niin iso. Semmoinen 100 rammanen osko. Semmoinen. No, miten ei tarvitse. Pilikki vettei. Tuo anturi johto tuossa vähän. Vähän haetolla, mutta toivotaan, että ei menetä sen takia yhtä ison pakalla. Taas sieltä tulee. Ei oo iso. Meillä on pari isompaa vielä tuolla pohjassa. Katsotaan, saatais niitä ottamaan. Lasken pilikin ohi ja yhden kalan ohi lasken pilikin. Katsotaanpa, on siellä vielä ainakin puolikymmentä kalaa, vai ei ole enää niin iso. Että yksinä ehkä semmonen paremman kokoinen. Ei lasketa niin kerralla alas. Se nousee noin hyvin tuonne, niin pitää se vähän ylempänä. Ei oo iso tämä. Ui iso, se meni takaisin. Ei ollut 150. Vielä tullaan. Noin. Semmonen parisatainen. Katsotaan vieläkö sinne jää. Mahto häippyä.
On sillä vielä yksi. Ei oo kaksina. Katsotaanpa. Ei oo iso tämä kyllä. Ota. Nyt sinne tuli taas lisää. Joo, nousso. Tule. Pidikö se kiinni? Ei. Siinä olisi vielä pari kallaa, vaan ei nämä... Lasketaan vähän alemmaksi. Tuonne noin. Oli kyllä hyvä syöntipikki, täytyy sanoa, että sattui reikä kohdalle. Siinä oli tosi äkäisesti nousi tuohon pilikki useamman metrin tuolta pohjasta. Niin... Olemme ihan vähän aikaa tässä ja jos hiljenee, niin tehdään pikkusen sivumpaa reikä, jos siinä tota kallaa olisi vielä enemmän muualla. Pidettiin tosiaan tuossa semmonen varttitunnin ruokatauko ja siinä alkoi syönti pikkuhiljaa hiippua, niin päätettiin, että siinä vaiheessa on ihan hyvä syöpästä vähän evästä naamariin. Niin käydään pikkusen läpi noita aamun tapahtumia vielä, että minkälaisia kaloja tuli ja mitä ruvetaan seurauksia tekemään. Ja sitten ennen kuin jatketaan tuota pilikkimistä, niin käydään vähän läpi vielä tälle kaudelle saatuja pilikkejä, että mitä on Kuusamon uistimelta saatu ja millä on pilikitty tämän päivän, niin vähän saa ihmiset käsitystä, että minkälaisilla pilikkeillä kannattaa pilikkiä ja mitä ainakin itse käytän ja voin suositella. Niin. Eipä siinä, niin ruvetaanpa kahtomaan. Eli aamupäivä lähti liikkeelle siitä, että tuli semmoisen parisataisen ja saa 50 ramman väliin olevia ahvenia. Ja yksi tämmönen vähän parempi, sanotaanko puolen kilo ahve, eikä vähän reilu joku 550 rammaa heittäisi arviolta. Tai ainakin semmonen puolen kilon pinta oli tämä. Ja sitten kun päästettiin vähän eteenpäin, niin tuli sitten tämä yksi reikä, mistä tuli näitä kaloja vähän enempäsäkin, niin tästä tuli muutama ihan hyvä tämmönen puolen kilo ahve. Siinä oli yksi kala, mikä irtosi, oli isompi, mutta sitten tuli tämmöisiä puolen kilon kaloja, tuli kaksin kappaleen ja tämmöisiä 250 rammasia tuli sitten kansan muutamia. Ja loput oli tuommoista 150 gramman luokkaa, niin ihan hyviä paisti ahvenia sikäli. Ja tasuuriin nappasi melkeinpä kaikki, tuommoinen sininen lyijytasuuri oli. Ja sitten kokkelin tuota Kuusamon uistimen tuota UFO-siiraa ja siinä on tuommoinen luonnonvärinen muikkoon muistuttava pikkunen jiki, niin sillä sain sitten tuota jonkun kalan kanssa, mutta no ahvenet meni siinä vaiheessa niin pieneksi, että ei tahtonut koukkuasti yltä ja vähän huononi se syönti siinä pikkuhiljaa, niin sitten päätin vaihtaa takaisin tasuuriin ja tapsipiliikki ja silläkin tuli sitten jotakin yksittäisiä kaloja sitten. Mutta pääasiassa tuli tasuurilla ja varsinkin silloin aamupäivästä niin oli syönti sen verran hyvää, että siihen tasuuriin nappasi oikein niin hyvästi. Mutta jatketaan kalastusta ja katsotaan nuo pilikit vielä seuraavaksi, niin että minkälaisia on käytössä. Tälle kauvelle tosiaan saatti Kuusamon uistimelta hyvin erilaisia vieheitä. Toimii monelle eri kalalajille ja käydään nyt muutama viehe läpi, mitä itse on tässä kerinnyt käyttää ja testata. Niin tässä on tämä UFO-siira. Näitä on hyvin eri värisiä ja on ärsyväriä ja luonnonväriä. Ja on tosiaan 3 grammasta vähän isompaa ja sitten on näitä vähän pienempää 2 grammasta. Ja on pyörättänyt jo osaan koukkusta jo jikinkin valmiiksi ja näitä sitten voi kokeilla vaikka ahvenen tai kirjolahen onginnassa. Ja tosiaan toimii ihan semmosena vaikka niinku morrina, laittaa vaan kärpäsen toukan tai maun tuohon höysteeksi ja uittaa sitä. Ja tuo matalemmassa veessä toki tuo pienempi parempi ja sitten syvemmässä veessä tuo isompi. Ja tosiaan jikejä pystyy käyttämään ja sitä kautta hyvin tulee semmonen eloisa uinti, koska on tämä leveä tämä
pää tässä, niin se tekee semmoisen isomman uintiliikkeen, semmoinen pelkkä morrin nuppi. Sitten on erilaisia lätkiä, mitä en ole vielä isommin kerinnut kokeilla. Tarkoituksena lohikalloille erityisesti kokeilla on alumiinisia ja semmoisia hyvinkin keveitä, niin leijaa pitkään siellä veessä. Ja on sitten rautulätkää ja sitten näitä kuusamolaisia, näitä siipikirppuja, niitä tulee aina hyvinkin paljon uitettua näissä tapsipiliikeissä, niin täällä esimerkiksi löytyy näitä mustia väritykseltä olevia ja täällä on sitten kultaista siipikirppua ja tämmöistä mustaa ja punaista malluaista. Niitä en ole vielä kerennyt kokeilla, mutta tarkoituksena olisi tässä talven mitta niitäkin kokeilla. Täältä sitten löytyy näitä vähän pienempiä lätkiä, on hyvinkin ärtsyväriä kirjolohelle, miksi ei raudulle ja harjukselle ja muillekin jalokalloille. Tässä on mulla yksi esimerkki, tänään on uittanut ja saanutkin kaloja tämmöisellä mustalla ufosiiralla ja tämmönen powerbaitin tämmönen hyvinkin luomu väri sitten päässä. Tällä tuli ainakin joitakin ahvenia ja on aikaisemminkin saanut. Niin. Lähdetään nyt pilikkimään vähän samalta reijiltä, mistä lopetettiin ja sitten mennään tuonne toiselle puolelle järveä. Ja katsotaan vielä, kun saadaan siimanpäähän tänään kalaa ottamaan. Jatketaan. Nyt on kiinni. Äkkiseltä tuntuu ihan hyvän kokoiselta. Kato. Semmonen melkein parisatainen voisi sanoa. Tuohon lyijytasuuri. Tässä on ihan hyvä kohta näkyy tälle päivälle. Se vaati vaan se, että semmonen tunti pari taukkaa vaan. Kokeillaanpa tässä välissä äkkiä tuota siipikirppu. Kuusamon siipikirppu, mulla on tuo musta, niin sehän on melko lähellä luonnon väriä, niin kokeillaanpa sillä. Ei oo tuota ihan silikonitoukkeja, no toukat jäi jonnekin. Hävisi aamulla tuo taskuva. Ei ollut enää mistä ottaa sitten. Enää kun tulin tähän jäälle. No kokeillaanpa tätä. Nyt se on kiinni. Tuli tuo pienempi viiva, siihen jää vielä tuo paksu. Tämä ei oo kuin 100 grammaa. Kaksi kaloa se vaan antoi, mutta ei ole enää niin äkäisellä syönnillä, mitä oli silloin aamupäivällä tosiaan, että jollakin morrilla ne on vois ronkkimalla soaha. Mutta kokeillaanpa tästä vielä vähän kalastella ympäristöä ja tätä ympäriltä ja mennään sitten, tuolla on semmonen tosiaan vielä käymätön paikka yksi, niin saataisko me sieltä mitään. Kello lähestyy 16:30 ja eiköhän me lyö pillit pussiin tältä reissulta. Syönti alkaa heikentyä ja ihan yhtä kallaa, kahta kallaa näkyy aina avannolla ja nekkeitä tähän oikeastaan mihinkään ottaa. Ja teet tähän ensi kertaa ja seuraaville kalastajille ne kalat. Laitetaan tosiaan pillit pussiin ja lähdetään pikkuhiljaa hiihtelemään tuonne autolle päin, niin päästään syömään ja muihin hommiin. Kiitos kun katsoit videon ja palataan asiaan ensi jakson parissa. Me ei muuta kuin morjentes.